Ootteko te ikinä haaveillut, minkälaista olisi elää jollain toisella aikakaudella, niin kuin vaikka antiikin Rooma, siellä gladiaattoriareenalla taistella, tai sitten vaikka Villi Länsi, se voisi olla tosi mielenkiintoinen, tai vaikkapa luolamiesaikoina. Ei. Se olisi liian raffia, mitkä dinosaurukset yrittää myllyttää teitä ja ei ole hammasharjaa ja asut jossain luolassa. Ei sitä. Mutta yksi aikakausi on kiinnostunut mua aina, nimittäin minkälaista olisi elää keskiajalla. Tiedätkö, kunnon Game of Thrones-meininki, mulla olisi sellainen musta haarniska ja sitten mä taistelen siellä kuninkaan kunnian puolesta ja elän jossain linnassa. Musta tulisi joku sellainen linnan omistaja ja se olisi kyllä siistiä, mutta harmi vaan, että se ei ole mahdollista. Hei, mitä tapahtuu? Mitä ihmettä? Näyttää siltä, että me ollaan tuttu keskiajalle. Meidän tavoite on selvitä tänään siis päivä keskiajalla ja meillä on 5 tehtävää. Mä haluan selvittää, että minkälaista on elää keskiaikaisessa linnassa. Mä haluan myös kokea, että minkälaista on aito ritaaritaistelu, missä oikeat haarniskat, oikeat aseet myllyttää. En tiedä. Ehkä joudun sellaiseen. Mulla ei kyllä kauhean hyvä haarniska, niin toivottavasti en joudu. Sitten mä haluan selvittää, että minkälaista ruokaa keskiajalla syötiin. Ja plussaa, jos mä pääsen itse maistamaan sitä ruokaa. Sitten mä kuulin, että siellä on viikinkileiri, niin meidän tehtävä on selvitä hengissä sieltä. Koska viikingit on aika rajuja ukkoja. Ja viimeinen tehtävä on nähdä aito sotahevostaistelu. Sitten kun nää on onnistunut ja me ollaan selvitty hengissä pois sieltä, niin me ollaan onnistuttu. Savuinen tuoksu. Olisiko siellä jotain sitten kunnon grillattua possua? Vartaalla silleen pyörittää sellaista isoa sikaa. Eiks keskiajalla tehty silleen? Ei auta kun lähteä selvittää. Musiikkia kohti. En tiedä, munkin asukin olisi ollut aika bangeri, mutta mennään ritaarilla tänään. Onko live-bändi ihan? Hei! Kato. Just mistä mä sanoin. Mä sanoin aikaisemmin, että onko sellainen kunnon possu vartaassa, niin siinähän se on. Vitsi näyttää hyvälle. Tota pitää käydä maistamassa jossain vaiheessa. Oho! Nyt on iso miekka. Mulla ei oo miekkaa. Tää on vähän noloa. Saiskohan täältä jostain? Kuinka monta ritaaria tiedätte, kellä ei oo miekkaa? Onko siinä yksi tehtävä, että mun pitää etsiä miekka itselleni? Jostain. Oi! Ei varmaan yhtään kuuma noissa haarniskapöksyissä. Mun haarniska on vähän tällainen kevyempi, mutta kimaltaa, mikä on tärkein. Mutta ei kyllä suojaa, jos joutuu taisteluun tänään, eikä hyvin. Hei! Tuolla on taistelu! Nyt löytyi taistelu! Mä näen, kun tyypit myllyttää. Tavoitteena oli löytää taistelu, niin mä näin tuolla, kun miekat heiluu. Mennään katsomaan, miten sillä käy. Onkohan tää joku linna? Näyttää ainakin siltä. Me ollaan Hämeenlinnassa, niin ehkä se on Hämeenlinna. Voit se ollakin? Hämeenlinna. Kyllä mä tiesin. Nyt me käydään Hämeenlinnassa Hämeenlinnassa. Herää kysymys, pääsenkö mä itekin myllyttää tonne? Ja poikkeaa. Nää olisi hyvät musta läpäreitten kanssa. Vitsi mikä kypärä. Saako sitä kokeilla päähän? Se on se suurin ero, että... Ei millään. Ei. Se olisi ollut niin hieno. Vitsi kun mä olisin saanut tän päähän. Mulla on niin iso pää, niin se ei... Aseita on periaatteessa erilaiset miekat. Elikkä yhden käden miekat. Näin se haarniska rupee rakentuu. Hei, nää mätsää meikäläisen asuunkin. Kirveet ja nuijat. Niistä on erilaiset säännöt. Nyt löytyi miekkakin. Alkaa näyttää paljon paremmalle. Pääseekö tonne myllyttää? Mistä me puhutaan usein tosiaan tuttavalaisen leiri. Et sinne kirpeitä tai... Ei päästykään myllyttämään. Mut kurkataan, että miltä näyttää, kun ne myllyttää. Myllytättekö te jossain vaiheessa noin haarniskat päällä? Joo, meillä tässä oli justiinsa yksi kierros, meillä on toinen kierros, oliko se 13.30? 13.30. Okei. 13.30 tullaan katsomaan. Mä pistän herätyksen. Ei, keskiajalla ei ollut puhelimia. 13.30 tullaan kattoo, kun äijät myllyttää noin haarniskat päällä. Minkälaiset aseet teillä on sitten, kun te otatte yhteen? Meillä on noin käytössä ihan siis yhden käden miekkoja, kahden käden isoja miekkoja. Ei mitään pehmustettuja, vaan ihan sellaisia... Ihan tylsistettyjä teräskirveitä ja muita. Kahden käden kirveitä, yhden käden kirveitä. Nää ottaa hyvin hitiin
heti vastaan. Ottaa joo. Kyllä ne ihan käyttöä varten on tehty. Ei varmaan yhtään kuuma. Kauka on erittäin huono tuosta hengittävyydestä. Ai että. Se ei päästä sitä lämpöä, mikä tuonne kehittää, niin se kuuluu ulos. Hei, vankila. Käydään tsekkaa vankilaa tässä vaiheessa, kun sinne joudutaan kuitenkin jossain vaiheessa, niin sama se käy kurkkaamassa. Eihän tässä montaa YouTube-videoa, kun oltiin viimeksi Severin kanssa vankilassa. Meillä alkoi Severin kanssa Tupekon-reissu vähän ikävästi, kun jouduttiin vankilaan. Ei saakeli. Ei päästäkään tänään mitään. Rupeeko olemaan joka YouTube-video, että aina ollaan vankilassa jossain vaiheessa video? Tässä on joku kierros. Sillä aikaa kun me odotetaan, että ritarit rupeaa myllyttää, mä esittelen teille, miltä mun linna näyttää. Seuraavaksi linnan esittelyosio. Wow. Tässä on keskiaikaista fiilistä. Täällä on ihan keskiaikameiningissä käppäillä. Linna on tuolla. Olisikohan se sellainen valtaistuin, mikä me voidaan ottaa haltuun. En tiedä kuka nykyinen hallitsija täällä on. En ole suunnitellut, miten mä syöksen sen vallasta. Mutta vedetään lennosta. Mä aion ottaa nämä maat haltuun ja hallita rautasella otteella. Tervetuloa mun tulevaan linnaan. Tänne mä heitän kaikki, ketkä et tilannut mun kanavaa. Sinne vaan. Elikkä muista tilata kanava tai lennä tonne. Punaiset silmätkin. Ei oo enää. What? Vartioksääkin niin tässä, että ketkä pääsee sisälle vai? Se ei ole hirveän puhelias kaveri. Jotkut voi olla vähän ujoja, niin ei se haittaa. Ei kaikkien tarvii höpöttää. Oho. Toi on se tuleva parvike. Joo, tää on ilta-aurinko paistaa tohon kivasti. Mä oon pelannut Kingdom Comea, niin tää on niinku ihan suoraan siitä. Käy tsekkaa kakkoskerroksen kripsin. Siellä on mun ruokaluhalli, missä mä järjestän sitten aina isoja bileitä. Kutsun kaikki ystävät ja kaikki tilaajat myös sinne. Siellä sitten syödä ja juhlitaan. Täällä on aika paljon tätä tilaa, niin sähkölasku on aika kovaa talvella, kun pitää lämmittää. Mut kuninkaana sitten mulla on varaa maksaa, kun mä oon ottanut valtakunnan haltuun. Sen takia pitää kerätä ihmisiltä veroja, että linnan lämmityskulut pystytään kattaa. Tässä mä aina kuvittelen, että mä niinku matkaan taisteluun sillä aikaa, kun mun armeijasta hoitaa hommat, niin pääsee vähän elätyä siihen, että miltä sitten armeijasta tuntuu. Hyvät maisemat on. Katsella tässä näin. Täältä löytyy haarniskoja. Vähän ahtaat portaat, mutta täältä tullaan. Täällä mä käyn sitten aina paskalla. Siitä se tippuu jonnekin. En ole jaksanut selvittää, että minne se oikein sahtaa, mutta tästä vaan niinku auki ja aamuistunnolle siihen ja täällä on ihan hyvät maisemat. Aamupala puuroa, viinin kanssa tietenkin. Täällä on sitten toinen tyrmä. Näitä pitää olla. Jengi pistää yleensä hanttiin, niin pitää sitten änkeä niitä jonnekin. Niitä on yllättävän paljon niitä vastustia. Täällä on sitten vähän lisää näitä mestoja, että minne voi lappaa porukkaa, ketkä on eri mieltä. Se on yleensä kaikkein helpoin tapa ratkaista kaikki ongelmat tälleen keskiajalla. Ui, mennäs lähtee tohvelikin sinne. Hei, mitäs tuolla? Täällä mä järjestän sellaisia aamun avauksia, niin kuin ääni auki. Vitsi, kuulosti oikeesti aika hyvältä. Damn! I got some pipes. En mä tiedä, että mä oon lahjakas. Jos mä osaisin laulaa, niin tässä olisi hyvä laulaa. Uravaihto ees. Kurkkuääni tai tällaista. Mä yhdyn harmoniaan. Wow. Tilaa kanavaa. Täällä on hyvä järjestää kunnon reivit. Huone bounceaa. Meikäläisen tiiliskivikeräilykokoelma. Ihmiset flexaa kaikilla kelloilla, koruilla, vaatteilla. Damn, katsokaa nämä tiiliskivet. Näitä ei jengillä löydy. Nämä on harvinaisia. Ystävät, mä tiedän miltä teistä tuntuu. Mä en ole julkaissut pitkään aikaa videota. 5 viikkoa, 6 viikkoa, paljon viime videosta on. Ja sitten tulee video, niin mä selitän jostain tiiliskivistä. Ja uskomattoman tylsää. Kertokaa vaan, että onko tosi tylsä video. Ettekä kommentti. Onko mä felloffannut? Kertokaa mulle, että onko mä felloffannut. Teinkö mä nykyään vaan tylsiä videoita? Tää on vielä pelastattamassa. Oikeesti. Mä pystyn vielä. Mä tsemppaan. Teidän takia. Mä tsemppaan. Unohdetaan nämä tiiliskivet, lattiatiiliä, ruode- ja muototiilejä. Linnanpihan koilliseinän portaalin muototiilet. Nää on kovaa kamaa. Koilliseinän ornamenttien muototiilet. Kova setti. Tää on meikän lemppari. Niissä on kuvia. Joo, se tsekkailee tossa aina. Siitä näkyy sinne festivaalialueelle.
tästä paljon helpompi. Kuvaaja joutui ryömiin, kun se puhuu vittuun. Okei, let's go. Tätä pääsee pois. Jeesus. Olemme hukassa. Ulos. Noniin, ulos. Ja jotkut koplinit suunnitellut nämä käytävät. Tästä mä tuun yleensä aamulla aina nauttii aamukahvia tähän partsille ja katsoo mitä ihmiset tekee täällä. Tällainen tää mun kämppä on. Sitten kun mä tän saan haltuun, niin jotenkin. Tää vielä keksi miten se nykyinen kuningas syöstää vallasta, mutta kyllä kelpaa. Siellä vedetään jo haarniskoja päälle. Myllyt on alkamassa. Sanon heti yleisölle, että pitäkää silmät tonne kehään päin. Sieltä saattaa aina joskus lentää jotakin päitä. Saattaa lentää jotain esimerkiksi päitä. Osia. Siis, no oikeesti mä tein ihan täysiä tuolla. Hold up. Mistä tässä on niinku siis oikeesti kyse? Minkä takia nuo äijät menee kehään ritariasut päällä vaan moukaraamaan toisiaan? Mä luulin, että tää on ihan vaan esitystä, mutta näin ei ole. Mä kerron mistä on kyse. Tää on laji nimeltä Buhur ja tää on siis kamppailu-urheilulaji. Elikkä nää äijät on ihan tosissaan. Tässä on 2 4 henkilön joukkuetta ja joukkueen tavoitteena on kaataa kaikki vastustajan joukkueen pelaajat. Jos sut kaadetaan, niin sä et saa enää osallistua peliin. Sitten kun kaikki toisen joukkueen pelaajat on kaatunut, niin toinen joukkue voittaa. Yksinkertaista. Ja samalla sä saat mätkiä miekoilla ja kirveellä niitä pelaajia, mielellään vastustajia, ihan niin paljon kuin haluat. Ei tarvi siis yhtään niinku varoa. Nää ottaa ihan siis tosissaan tämä homma. Mä en tiennyt yhtään tällaista näin. Tää oli tosi mielenkiintoinen mun mielestä. Parhaita taktiikoita, mitä kannattaa pitää silmällä, näette tässä videossa, niin oli, että otetaan kaulasta kiinni ja kaadetaan silleen. Ja sit paljon mitä ne käytti oli myös, että ne potkii jalkoja alta. Ja yllätyshyökkäykset toimi tosi hyvin. Jos se päästi jonkun selkään, niin se on tosi vaarallista. Oho. Ja kertokaa kommenteissa, uskaltaisitko rehellisesti mennä kamppailemaan tollaiseen Buhurt-otteluun? Mä kyllä ehkä uskaltaisin. Mä uskaltaisin. Pitää varmaan joskus mennä. Mutta nyt tyydytään vaan katsomaan, koska mä ei päästetty sinne. Siellä käytetään hyvin hyödyksi Satakunnalle. Ja noin. Tää on toi Big Bossi. Joo, se on pahan näköinen äijä. Kato miten se seisoo. Vitsi. Nyt on kova ukko. Tuo tulee dominoimaan. Saattavat niin tasaväkisiä, että... Ui, se tyyli hyökkäsi sen bossin kimppuun ja se vaan kaatui. Kato miten tuo bossi vaan tossa dominoi. Oi! Ja sieltä tuplaaja, sitten yksittäinen muurinmurtaja. Oi saakeli. Mitä vittu? Jeesus. Miten ihan saa? No vetää oikeesti ihan täysin. Ei ne ota yhtään niinku backia. Pienestä on kiinni. Oho! Oh my god! Se oli kova. Oho! Ei kaatunut. Ei saa. Siellä on muurinmurtaja maassa, polvi on jo. Ja sieltä... Oho! Äijä kiipelissä 1v3. Tää ei tuu päätty hyvin, no niin. Siinä oli hyvä mylly. Nothing beats a Jet2 holiday. No niin, me ollaan saatu taistelija täältä haastatteluun. Ensimmäinen kysymys, onko kuuma? Niinku todella rajun näköistä, siis yllätyin ihan täysin, että äijät vetää niinku oikeesti täysin, että siellä ei kauheasti pidätellä. Sen takia nää on, että näähän on niinku karkastua terästä ja se kyllä kestää. Mutta sattuuko, jos joku tulee kumauttamaan ihan täysiä, niin... Se riippuu, jos tulee ainakin rakoon, että täällä niinku tää lapa on tommonen, että loppu on vähän niinku pehmeämpi paikka. Niin joo. Sinne jos loukahtaa, mutta kyllä tää aika hyvin tää, että täällä on sitä pehmustetakkia välissä ja vielä, että... Okei, niin se auttaa aika paljon. Kyllä se auttaa ja... Lämmittää tosi. Sitten riippuu vähän haariskasta. Mulla on tämmönen hieno kyrassi nimeltään, eli yhtä isoa peltiä. Joo. Niin se ei jousta samalla tavalla kuin nämä jotkut, joilla on niin kutsuttu brigandinen, joka on pienemmistä levyistä tehty. Ja se joustaa, niin se on kylkiluissa tuntuu enemmän semmonen taklaus tässä. Onko illalla mustelmia, kun menee kotiin? Toivon mukaan ei.
aika hyvin tuntuu, että ei tullut semmosia pahempia moukkuja. Aika mielenkiintoista. Kommentoikaa, pitäisikö mun käydä joskus testaamassa tällaista? Voinko mä olla suhun koodessa joskus tää video? Mistäpä kuule meidän Helsinki Medieval Combattiin suoraan yksityisviestiä. Niin. Noniin, kiitos paljon. Kiitos. Oli hurjat myllyt, mutta nyt tuli kyllä sen verran kova nälkä, että mennään kattoo. Mitä keskiajalla oikein syödään? Ei muuta kuin kohti ruokatoria. Se possu näytti hyvältä, mikä siinä alussa oli. Mennään kattoo, mitä kaikkea Kireen Kypärän tavernasta löytyy. Täällä on hyvät musiikit. Missä sitä possua oli? Varmaan tuolla päin. Täällä on tosiaan aika monipuolista kaikkea erilaisia ravintoloita. Löytyy PPQ-smokkeria, makkarapannuja, kyroskanaa, vege-juttuja oli, muikkuja on paljon. Mutta me jonotetaan nyt tähän, mistä saa tätä kunnon sikaa, mikä on tuolla vartaassa pyöritetty. Saadaan kunnon keskiaikafiilis. Ja tietenkin juomaravintoloita on paljon täällä. Me ollaan hauskoja nimiä. Paljon eri ruokavalintoja. Ja lettukahvila oli tuolla. Possu. On hyvä savuinen. Tää on niinku ruisleivän päällä tää koko setti. Mä oikein tiedä miten tää pitäisi syödä. On hyvä. Sitten jatketaan matkaa. Oli vähän skeptinen, että täyttääkö tuo annos, mutta kyllä on maha täynnä. Kyllä se possu vaan toimii. Sitten matkamme jatkuu viikinkileiriin. Pakko kyllä arvostaa, että tällä jengillä ihan sikana asuja, niin kuin tässäkin näkyy. Siis todella paljon ihmistä on pukeutunut tänne. Mä oon vähän jännittänyt, että olis mä ainut tällaisessa asussa, mutta jengi on kyllä pistänyt paremmaksi. Siellä on haltijoita ja kaikkea. Et ehdottomasti jos joskus tuut tänne, niin kannattaa pukeutua, koska kaikki muutkin pukeutuu. Onko se siis ihan oikeeta tatuointia? Pitäisikö ottaa tatuointi? Vähän tekis mieli. Mut mun pitää sukeltaa, niin mä en pysty olemaan tällä hetkellä pois vedestä. Chilisoosia. Tänne maistelemaan vaan. Maistelemaan? Kyllä. Okei, mä oon aika hyvä chili-ystävä. Kuin tulista mennään? Mediumi? Täysille. No, täysille. Mä justin vedin se siipiveikkojen tulisimman haasteen, mutta se ei ollut kauhean mukavaa. Mut mä haluaisin jotain sellaista... No mitä sä suosittelisit? Mediumi, niin mango, ananas, papaija. Okei. Sopii ihan mihin vaan. Pastaa, tortillaa, kanaterioihin, wokkeihin, juustolautaselle. Tää vois mennä kyllä kanan kanssa hyvin. Joo. Tykkää aika paljon niinku PPQ. Mieto, savunmakuinen, hedelmäinen. Okei. Tuo kaikkien grillauksiin, pullat, porkkiin, hamppariin, tuo ihan mahtavaa. Okei, aika kova. Entäs jotain vähän sellaista chiratsan tyyppistä, onks teillä? Sitten mennään supertulisiin. No ei ehkä nyt näin kuumana päivänä. Mut se lämpenee sisältä, niin se viilentää ulkopuolelta sitten. Mikä toi Vampire Repellent? Se on valkosipuli painava omena chutney. Sopii ihan missä käytetään valkosipuli tänään, sen sijaan. Se antaa niinku syvemmän maun siihen ruokaan kuin se pelkkä valkosipuli. Okei, mä voisin ottaa yhden tollasen. Mikä valkosipuli omena? Chutney. Chutney. Joo. Mä otan yhden tollasen mukaan. Joo. Oli muuten hyvä. Se on sit pari ympiä, käteinen kortti, oravan kortti. Oravan naka. Luonnossa jos voi maksaa. Niin, kyllä voi. Tuu myöhemmin takaisin. Nyt on vampyyrikarkote chiliä. Olisiko mun pitänyt ottaa sitä tuli siitä myös? Kyllä mä sanon. Okei. Mä rohkaistun. Otetaan vielä se tulisin. Mitä on? Mennään sit fuck noihin. Fuck no. Joo, supertulinen. Supertulinen. Joo. Sä pistit tätä ihan älyttömästi tänne. Ei tarvi kaikkea ottaa, jos ei halua. Tai ei uskalla. Kokosatsi. Ja vaikka se on noin tulinen, niin nyt ensiksi on hyvä hedelmäisyys. Ja nyt se tulisuus rupeaa tulemaan. Ja noin minuutti kestää, että se aloilee ylöspäin. Nyt se meni tonne kurkkuun asti. Niin kauan kun se oli tossa kielen päällä, niin se oli ihan fine. Joo. Mut vaikka se on noin tulinen, sulla ei ole yhtään niinku etikan makua tai uutteen makua siinä. Ei. Kyllä se rupesi janottaa. Kiitos. Kiitos. Miksi mä aina kidutan näillä videoilla itteeni? Ne rupee silleen kuolaa tulee ja... 2 viikkoa sitten mä olin Niko ja Santun videolla, missä mun piti vetää tosi tulinen haaste. Mut se oli vielä pahempi. Elokuussa tulee Niko ja Santun aarajahti-haaste, niin kannattaa katsoa. Siellä tulee todellista kärsimystä. Tää ei ole vielä mitään. Ei tuu kyynelet vielä silmistä, niin ei paha. Kuolaa vaan tulee. Nyt on roomalaisia.
Onks joku, mitä ne roomalaiset huutaa? Joku, mitä ne sanoo? Se on Hollywood. Ei huuda oikeesti, nyt tiedätte. Vitsi, kylmä lasi maitoa tai jäätelö. Mutta tulisissa kastikkeissa vähän se, että jotkut on vaan niinku tosi pahoja, vaikka ne on tulisia, niin tää oli hyvä. Vaikka tää olikin tosi tulinen. Yli 20 astetta lämmintä, niin asia mitä haluat eniten on tulinen soosi. Ei, me missattiin viikinkitaistelu. Missä on areena? Mitä tää chili? Tää oli Ragnarökin polku. Lausuttu täysin oikein. Eikö se maaginen metsä ollut jossain tuolla? Hei, onks tuolla joku areena? Mitä tuolla tapahtuu? Ei, jonkun pehmolle on jäänyt tänne. Rip. Okei, viikinkileiri oli aika rauhallinen, varsinkin kun me missattiin ilmeisesti myllyt siellä. Kun me nähtiin aikamoiset, ne harniskamyllyt oli aika bängerit. Mennään katsomaan mitä täällä maagisessa metsässä ja metsänpeitossa tapahtuu. Löytyisikään täältä noita akkoja? Onko se rumaasti sanottu? Voiko sanoa nykypäivänä enää noita akkoja? Hei, eikö tää tyli Witcherissa niitä pöllön näköisiä, niitä isoja? Saanko lukea sielulintunne? Totta kai! No niin, Tari, rohkeasti vain valitsemaan. Minä luen sinun sielulintusi ja sinä valitset sieltä oikean tuntuisen kiven. Elikkä tunteella vaan? Kyllä. Sieltä löytyy sinulle lintu ja se on Metso. Metso? Minun taikakirjani sanoo, että Metso, rakastat metsää yli kaiken. Olet sydämeltäsi vahva ja vakaa. Kakaa! Kakaa! Kiitos! Kiitos! Se on kyllä totta. Sydämeltäni vahva ja vakaa. Täällä oli jossain tarot-ennustuksia. Fun fact, mä osaan lukea tarotkortteja. What the hell? What the hell? What the hell? What the hell? On niin paljon ihmisiä, ettei edes näe. Loppuhuipennuksena me tullaan, mikä se on, peitsi? Peitsiturnaus. Tuleekin sinne. Mikä se nimi? Se missä ne myllyttää hevosilla silleen pum, täysiä vastakkain. Vetääkö ne oikeesti silleen? Vähän skeptinen. Vitsi miten rajoja se oikeesti tekee se. Nää vetää sotahevosilla peitsien kanssa ja 1v1. Eli tosiaan kun nuo ritarit lähtee ja ne saa peittaa. Mutta tällaista oli elää päivä keskiajalla. Jos tiedät tällaisia tapahtumia, mihin pitäisi mennä, niin kerro kommenteissa, tilaa kanava ja me nähdään seuraavassa jaksossa. Selvisin hengissä. Meidän hiljainen kaveri. Se ei paljon puhu. No se on tuo meidän Petri on vähän tollanen hiljainen hiihtäjä. Herätyskello soi. Not very keskiaikaista from you.